kasvin. Taimi. Yksi trooppisen puun taimi ja sitten 4. Okei, mun on nyt keksittävä jonnekin joku semmonen paikka. Saakeli! Toi oli reaktioaikaa. Toi oli täyttä reaktioaikaa. Juman kautta. Mis tiennyt, että tää on jo näin pimeetä. Helvetti. Okei. Jokin mihin mä pystyn nyt edes rakentamaan nyt tän pienen turvalaatikon. Sanotaan sitten turvalaatikoksi. Saateri. Okei. Tässä taitaa olla sen verran tilaa. Tehdään ensin punkka. Ja me näytämme olevan Valtameren rannalla, mikä on aika paska juttu, koska toivottavasti minä en edä saarella. Nyt jos pidä siitä ideasta. Tästä löytyy jonkin sitten paikka. Sitten saittaisi jonkin verran hiiltä. Ei ole tuollakaan. Joskus hiiltä saattaa ilmestyä tuollaisen lampien pohjaan. On kyllä aavikkoa. Kurpitsa. Kurpitsalla ei periaatteessa tee mitään, kun tehdään kurpitsalyhtyjä. Ihan vaan sen vuoksi, että saa kyllä kurpitsoja ja sitten pystyy alkaa viljelemään niitä, niin mä sitten otan nämä. Ei kyllä paljon mitään tee, niistä edes pysty tekemään piirakkaakaan. Mä en oo ikinä maistanut kurpitsapiirakkaa. Kuulostaa ainakin syötävältä. Varmalta pikkas. No. Possuja. Eräs vaikka se puumiakka nyt sitten saman tien, että tehdään 2. Jotenkin onnistuu. Jossain välissä hajottamaan sen. Hei, possu! Brui! Brui, possuset! Brui, possuset! Niin! Ei mitään. Voi olla tosissasi. Tänne senkin pieni vaaleanpunainen. Siitä tuli. Enkä tiedä minkä takia vaan tuosta possusta tuli lihaa. Yes, hiiliä. Siinä, just. Tänne. Nye. Oho. Tää nuo kaikki, jos sitten satun ilmestymään niin laiskaksi alan käyttämään sitä liitettyä modia tähän. Tää näyttääkin kohtalaisen hyvältä aloituspaikalta. Minkä takia mä en ilmestynyt tässä ja tässä näin kolvar. Vau. Kaniai. Mikä Ravin suomenkielinen nimi taas oli? Joo, ainakin siellä näkyy olevan rautaa tuossa seinässä. Tuolla lisää. Lähdetään ensiksi vaikka keräämään tuosta nuo hiilet pois ja sitten aletaan rakentamaan. Alkuidea oli pistää vähän musiikkia soimaan, mutta hauskettu siitä, että Fraps laskee sen osaksi videota, niin mä en viitti pistää sitten mitään tähän. Ei siitä syystä, että saattaisi rikkoa mitään copyright-lakia, vaan siksi, että minä kuuntelen joitakin. Minä en välttämättä kuuntele musiikkia, vaan jotain. Ja podcast-käännös ja periaatteessa jotain täysin seinähullua, joten joo. Ei mennä selittämään sitä sen enempää. Et voi olla tosissasi. Tippuuko ne kaikki tuonne?
No, ne mitkä oli tällä puolella ainakin. Voi juma. Okei, saaks mä ikottua tän? Saan. Mites mä lähtisin nyt tätä suunnittelemaan? Mukulakiveä tähän. Mä saan otettua nämä. Edes nämä. Sitten, vau. Pakko saada tää valmiiksi ennen kuin sitten alkaa tulemaan kuolemaan nälkään tuon näköjään himmeä pallo. Eli se on varmaan jotain siinä yhden pykälän tai yhden puolikkaan pykälän tasolla. Sitten 5, 6, 7, 8. Masuuni! Se on. Masuuni. Onko? Ei. No kohtaan se nähdään. Sitten viitin muistaa sen suomenkielisen nimen sille tuli siellä. No, tehdään se nyt nimi. Minkä takia mä piskin sen? En tiedä. Älkää kysykö. Jumalauta, älkää kysykö. Okei. Hajamielinen herrasmies pelaa Minecraftia. Vähän kirjoittaa tämän siksi. No, se on nyt vaan uuni. Okei. Niin sillä on ollut niin monta nimeä, niin en aio edes kommentoida. Missä hiili on tuossa? Täältä taas löytyy siemeniä aika paljon. Pistää oikein farmin sitten menemään. Onko tarvikkeet siihen? Vaikka tasoittaa tätä aluetta tästä sillä aikaa, kun tuo paistaa possun kyryksiä. Ai, mähän voin kanoja siihen lisäksi. Ja nyt alkoi tulemaan näköjään kuoleman nälkä. Okei. Ja paljon näitä palauttaa. 4. Elikkä 2. Siihen jää. 1 tilaa. Tuolta tulee tuo. Sitten raakaa kanaa siihen. Raankana piti muistaakseni palauttaa 2. Ja tuolla on lisää possuja. Eli päästetään heidätkin kärsimyksistään. Heidät, ei kun ne. Kieliopillisia ongelmia. Onko? Pakko olla. Ai se onkin. Eikä se riitti just sen 4 kanan palan. Tää muistaakseni palaatti vaan 2. Eikä sinne ja niin raakaa porsan köljystä. Ja siihen 1 lisää. Oliko siinä kaikki elävät? No sitten tässä. Missä? Joo. Tehdään tälle näin, että vesi menee kohtalaisen tasaisesti tässä. Sitten, kun se 1 ja 2 on 2. Jostain syystä mulla on hirveän hinkuinen tehdä kaikki asiat niin symmetrisesti kuin mahdollista. Elikkä jos tuon tästä menee kävelytie, mikä sitten tarkoittaa, että se menee sitten noin.
Oliko nyt jo pimeä? Joo. Tätä on jatkunut jo... Mitä? 26 minuuttia. Joo. Elikkä... Ai helvetin. Okei. Tämä rakennetaan nyt tähän. Sitten meidän aloittajain talo. Mennään tästä vähän kauniimman näköinen edes sen takia, että siinä oli suunnitelma. Pitäisi olla. Tuohon tehdään ikkuna. Tuohon 3. Tähän 2. 1. Kaksi, 3. Ei yhtään soihtua. Tää on nyt ne valmiiksi. Ei kun mitään. Creeperia pahempaa ilmestyy tänne. Otan yksi jokaisella keskikohdalle. Hyvä, mukavaa tasaista. Jättää nuo kolot nyt vaan mullalla. Jotakin se ilmestyy tällä puolella. Ei mitään hajua. Ja sitten katto. Ja nyt tuosta lautoja sitten, niin mä saan esimerkiksi katon rakennettua tähän. Hitto. Perse. Okei. Toivottavasti mitään ei ole vielä ilmestynyt. Se oli vaan kana. Siinä kulki joku. Oli aika raskas. Aika raskas ääni. Okei. Ottako tälle sinne? Kyllä se. Okei. Nyt sitten, koska siihen ilmestyi zombi, minä en pysty nukkumaan, koska se ilmeisesti sanoo. Ei sanonutkaan. Nukutaan silti Miakan kanssa, katsotaan mitä tapahtuu. Ei mitään. Hyvä. Moi. Kato reikä. Okei. Siinä on... Okei, ensimmäinen osa on sitten ilmeisesti loppu tässä. Trail puolen tunnin video vähän riippuu, että saanko mä pistettyä sen YouTubeen tai edes tehtyä sen valmiiksi, koska Vegas ilmeisesti vihaa jokaista videota, joka on vähän enemmän kuin puoli tuntia. Joten, vähän niin ja näin. Okei, eli ensimmäinen osa suomenkielistä Minecraft Let's Playstä. Tämä on ollut Valdenite, eli Vallu kaverille, tai Val, vähän riippuu siitä, että kuka nyt sanoo. Ja tavataan seuraavassa jaksossa, joten syökää kanavalla, tykätkää tai miten se nyt menikään. Mä yritän nyt kääntää kaiken mahdollisen, mitä YouTubesta löytyy. Okei, eli tykätkää videota, jättäkää kommentti, subatkaa, jos haluatte, koska minulla näkyy olevan kohtalaisen monta katsomista Suomestakin, joten ne, jotka haluavat katsoa minua, tai kuulosti vähän sekaisin. Kuulosti oudolta, mutta silti. Subatkaa kanavalle, jos haluatte, ei mikään pakko, tai olisi kiva, että olisi vaan muutama kuin pari friendiä, mitä siellä on. Joten,
Okei, kuten olin sanomassa, näkemisiin ja seuraavaan kertaan. Moi moi!